Arvoisat osakkeenomistajat, hyvät naiset ja herrat, lämpimästi tervetuloa Wärtsilän yhtiökokoukseen myös minun puolestani. On todella hienoa, että näin moni on tänään saapunut tänne messukeskukseen. Haluan ennen toimitusjohtajan katsausta esitellä Wärtsilän johtokunnan, joka määrittelee strategian ja vie tätä yhtiötä eteenpäin. Wärtsilän merenkulun liiketoimintaa johtaa Roger Holm. Wärtsilän energialiiketoimintaa johtaa Marco Wirén. Wärtsilän talousjohtajana toimii Arjen Berends. Wärtsilän henkilöstöjohtajaksi nimitettiin lokakuussa Alid Detke. Wärtsilän viestintää, brändiä ja markkinointia johtaa Atte Palomäki. Ja Wärtsilän yhteiskuntasuhteita ja lakiasioita johtaa Kari Hietanen, joka löytyy täältä edestä. Tämän ydinjoukon kanssa työskentelen päivittäin. Kun teemme keskeisiä päätöksiä, olemme aidosti tiimi, jossa jokaisella on tärkeää asiantuntemusta eri näkökulmista. Tällä varmistamme, että päätökset läpivalaistaan monesta suunnasta. Wärtsilän vuotta 2019 leimasivat vaikea kysyntäympäristö ja ennakoitua heikompi taloudellinen tulos. Merenkulun laitemyynti kasvoi vahvasti, mikä oli pitkälti rikkipesuritoimitusten ansiota varustamoiden valmistautuessa maailmanlaajuisen rikkipäästörajan voimaantuloon. Oli myös hienoa nähdä, että huoltotoiminta palasi kasvu-uralle 2 vuoden tasaisen liikevaihdon jälkeen. Toisaalta energialiiketoiminnan laitetoimitukset vähenivät markkinoihin vaikuttaneiden ulkoisten tekijöiden johdosta. Tämän takia konsernin liikevaihto jäi edellisvuoden tasolle ja sillä oli myös negatiivinen vaikutus liiketulokseemme. Lisäksi liiketulosta rasittivat selvästi kustannusylitykset muutamassa monimutkaisessa merenkulun ja energialiiketoiminnan projektissa. Ryhdyimme useisiin toimenpiteisiin palauttaaksemme projektihallintavalmiutemme aiemmalle korkealle tasolle ja estääksemme vuoden 2019 ongelmien toistumisen. Parannamme projektien toteutumisen laatua ja varmistamme riskien ja mahdollisuuksien varhaisemman tunnistamisen muun muassa organisaatiomuutoksilla sekä valvomalla tiukemmin teknisten arvioinnien ja tavarantoimittajien hyväksyntää. Konkreettisina esimerkkeinä voi mainita energialiiketoiminnan uuden projektihallintamallin, joka tarjoaa paremman tuen erityisesti monimutkaisille projekteille, sekä muutokset myyntiprosessiin, joiden myötä eri tahot aina hankinnasta ja projektipäälliköistä ulkoisiin toimittajiin asti ovat prosessissa mukana jo varhaisemmassa vaiheessa. Olen luottavainen, että näillä toimenpiteillä pystymme lunastamaan maineemme laadukkaiden ja lisäarvoa tuottavien ratkaisujen toimittajana. Wärtsilän tilauskertymän lasku heijasteli vaikeita markkinaolosuhteita. Alustilausten määrä jäi alkuperäisistä ennusteista johtuen pääasiassa huolista, jotka liittyvät geopoliittisen kehityksen meriliikenteeseen kohdistuviin vaikutuksiin. Tämä huomioiden voimme olla tyytyväisiä merenkulun liiketoimintamme laitetilausten kehitykseen. Toimintamme eri markkinasegmenteillä ja laaja ratkaisutarjontamme auttoivat meitä tänäkin vuonna tarttumaan mahdollisuuksiin segmenteillä, joilla kysyntä on ollut vakaampaa, kuten risteilijöissä ja kaasunkuljetusaluksissa. Voimalaitosmarkkinoilla energiayhtiöt kaikkialla maailmassa päivittävät investointistrategioitaan saavuttaakseen kunnianhimoiset hiilipäästöjen vähennystavoitteet. Tämä yhdessä epäsuotuisen makrotaloudellisen ympäristön kanssa on saanut asiakkaat lykkäämään investointipäätöksiään, mikä johti Wärtsilän energialiiketoiminnan tilausten laskuun. Vuosi 2019 ei ollut Wärtsilälle helppo, mutta kokemamme operatiiviset haasteet peittivät alleen myönteisen kehityksen monilla rintamilla. Sekä merenkulku- että energiasektorilla on käynnissä nopea muutos, joka perustuu tarpeeseen parantaa tehokkuutta merkittävästi ja sopeutua kiristyviin ympäristömääräyksiin.
Wärtsilä on saanut johtavan aseman tämän muutosprosessin mahdollistamisessa Smart Marine ja Smart Energy-visioillaan, joiden myötä kehitetään uusimpia teknologioita kummankin kohdemarkkinan muuttuviin tarpeisiin. Saimme vuoden aikana useita merkittäviä tilauksia, jotka osoittavat, että visiomme ovat kaupallisesti onnistuneita. Eräs näistä oli alusten toimintojen optimointiratkaisun toimittaminen Anglo-Easternin yli 600 aluksen laivastolle. Ratkaisu mahdollistaa reittisuunnittelun, nopeuden hallinnan, sääolosuhteiden huomioimisen, laivan ja sataman välisen tiedonvälityksen sekä laivaston suorituskyvyn hallinnan. Näiden ansiosta polttoaineen kulutus vähenee. Tämä tilaus on selvä merkki, että merenkulkualalla on yhä enemmän halua hyödyntää uusimpia digitaalisia ratkaisuja tehokkuuden ja suorituskyvyn maksimoimiseksi. Toisena kehitysaskeleena haluan mainita IntelliTAC-projektimme, joka tähtää autonomisen satamahinaajan kehittämiseen yhdessä singaporelaisen satamaviranomaisen PSA Marinen kanssa. Projekti otti vuoden aikana ison harppauksen kohti käytännön toteutusta, kun laatuaan ensimmäinen dynaamisen positioinnin järjestelmä asennettiin PSA Polaris satamahinaajaan. Tämän myötä voitiin syksyllä aloittaa testit Singaporen satamassa todellisissa olosuhteissa. Pidän tätä kehitystä erinomaisena esimerkkinä yhteistyön merkityksestä visiomme toteuttamisessa ja palaan tähän yhteistyöteemaan hetken kuluttua. Kestävän kehityksen edistäminen ja ilmastonmuutoksen torjuminen ovat yhä vahvempia painopisteitä energiapolitiikassa. Joustavuuteen perustuva tarjontamme vastaa näihin trendeihin ja antaa hyvät kasvuedellytykset pitkällä tähtäimellä. Hyvä esimerkki joustavuuden tärkeydestä asiakkaiden silmissä on saamamme tilaus Kambodžasta. Toimittamamme nopeasti käynnistyvät joustavat ratkaisut mahdollistavat uusiutuvien energialähteiden osuuden lisäämisen energiajärjestelmän luotettavuudesta tinkimättä. Tällaisten ratkaisujen merkitys kasvaa yhä suuremmaksi erityisesti kehittyneissä maissa. Saimme Saksasta joulukuussa tilauksen koskien maakaasulla toimivaa moottorivoimalaitosta, joka valmistuessaan tukee paikallisia energiamurrosta tehokkuudellaan ja joustavuudellaan. Toinen esimerkki ratkaisujemme kyvystä tukea siirtymää hiilettömään energialähteisiin on saamamme energian varastointi- ja optimointiratkaisutilaukset, jotka yli nelinkertaistuivat megawateissa mitattuna edellisvuoteen verrattuna. Saimme toimitettavaksi esimerkiksi Kaakkois-Aasiaan kokonaiskapasiteetiltaan 100 megawattitunnin energiavarastointiprojektin, joka auttaa aluetta vähentämään riippuvuuttaan fossiilisista polttoaineista. Sekä joustavaa voimantuotantoa että energiavarastointi- ja optimointiratkaisuja koskevat tilaukset ovat selvä osoitus edistymisestämme visiomme toteuttamisessa. Tämän mukaan johdamme toimialan muutosta kohti tulevaisuutta, jossa sähkö tuotetaan 100% uusiutuvalla energialla. Me Wärtsilässä uskomme vahvasti, että uuden teknologian kehittäminen varmistaa tuotteiden kilpailukyvyn ja johtavan aseman kestävän kehityksen innovaatioiden kehittäjänä myös tulevaisuudessa. Käytimme viime vuonna tutkimus- ja tuotekehitystoimintaan reilut 3% liikevaihdostamme. Olemme sitoutuneet kehittämään tuotevalikoimamme keskeisimpiä teknologioita, kuten Wärtsilä 31 tuoteperheen 2 uutta moottoria osoittavat. T&K-toimintamme keskittyy kuitenkin yhä voimakkaammin uusien digitaalisten ratkaisujen kehittämiseen ja suorituskyvyn optimointiin dataa hyödyntämällä. Vuoden aikana otettuihin kehitysaskeleisiin kuului myös muun muassa Wärtsilä Online eli uusi verkkoalusta, jonka avulla asiakkaamme voivat hallita laitteitaan tehokkaammin. Toimme markkinoille myös Expert Insight-ratkaisun, joka hyödyntää tekoälyä ja edistyksellistä diagnostiikkaa laitteiden ja järjestelmien reaaliaikaisessa etävalvonnassa.
Ratkaisu mahdollistaa ennakoivan asiakastuen antamisen, mikä parantaa turvallisuutta, luotettavuutta ja tehokkuutta. Yhteistyö alan sidosryhmien kanssa on olennaisen tärkeää kehitettäessä teknologioita, joita tarvitaan markkinoiden muuttuviin vaatimuksiin vastaamiseksi. Vuoden aikana solmittiin kumppanuuksia, joiden pyrkimyksenä on sekä nopeuttaa uusiutuvien polttoaineiden kehitystä ja kaupallistamista energiamarkkinoilla, että edistää meriteollisuuden siirtymää kohti hiilineutraaliutta. Energiamarkkinoilla solmituista kumppanuussopimuksistamme haluan erityisesti mainita ne, joissa tutkitaan Power to X-ratkaisujen eli hiilidioksidista valmistettavien synteettisten polttoaineiden roolia tulevaisuuden energia-alalla. Tällaisten kumppanuuksien puitteissa esimerkiksi rahoitamme Solitaire Power Oyn kaltaisia startup-yrityksiä ja teemme yhteistyötä innovatiivisia teknologioita kehittävien yliopistojen ja yritysten kanssa vauhdittaaksemme uusiutuvien polttoaineiden kehitystyötä ja markkinoidaksemme niitä maailmanlaajuisesti. Merenkulun markkinoiden puolella kerroimme kesällä Wärtsilän vetämästä Zero Emission Energy Distribution at Sea-aloitteesta. ZEEDSin tavoitteena on nopeuttaa siirtymää kohti päästötöntä merenkulkua. Pyrimme yhdessä 5 edistyksellisen yrityksen kanssa ratkaisemaan erityisesti puhtaiden vaihtoehtoisten polttoaineiden toimituksiin, varastointiin ja jakeluun liittyviä haasteita. Hyvä yleisö, viime vuonna kerroin teille uudesta tutkimus-, kehitys- ja tuotantokeskuksesta, jota rakennetaan Vaasaan ja tunnetaan nimellä Smart Technology Hub. Projekti eteni viime vuoden aikana suunnittelusta toteutumisvaiheeseen, kun kaivuu- ja rakennustyöt aloitettiin elokuussa. Myös Smart Technology Hubin toiminta ja menestys perustuvat yhteistyöhön ja vahvaan ekosysteemiin. Projektin myötä Vaasaan muodostetaan Smart Partner Campus, osaamiskeskittymä, jossa tehdään tutkimusta ja tuotekehitystä yhdessä Wärtsilän asiakkaiden ja toimittajien sekä startup-yritysten ja yliopistojen kanssa. Selkeistä visioistamme, kehitysaskelistamme ja toimintamme vahvoista peruspilareista huolimatta on syytä huomioida, että liiketoimintaympäristön odotetaan jatkuvan haastavana alkaneen vuoden aikana. Tästä syystä olemme edelleen varovaisia näkymiä arvioidessamme ja ennakoimme kysynnän olevan vaimeaa molemmilla loppumarkkinoillamme. Epävarmuutta lisää koronavirus, jonka lopullisia vaikutuksia Wärtsilän toimintaan ja tulokseen on tässä vaiheessa vielä vaikea arvioida. Kiinassa sijaitsevat tehtaamme ovat jatkaneet toimintaansa pidennetyn lomakauden jälkeen. Myös Triesten tehtaallamme Italiassa toiminta jatkuu, mutta työntekijöillemme tehdään terveystarkastuksia. Noudatamme paikallisten viranomaisten ohjeistuksia kaikissa toimipisteissämme. Liiketoimintajohto tekee jatkuvasti toimenpiteitä yhtiön toiminnan, toimitusketjujen ja asiakaspalvelun turvaamiseksi. Työntekijöidemme turvallisuus ja viruksen terveysvaikutusten minimointi on meille kuitenkin kaikkein tärkeintä. Vuonna 2020 keskitymme toiminnallisen tehokkuuden parantamiseen sekä ydin- ja kasvutoimintojemme vahvistamiseen. Ensimmäinen askel oli jo viime syksynä tekemämme päätös yksinkertaistaa liiketoimintavalikoimaa. Siirsimme valittuja liiketoimintoja erilliseen liiketoimintayksikköön, minkä tavoitteena on parantaa niiden suorituskykyä ja vapauttaa niihin sisältyvä potentiaali. Toinen askel on tänään ilmoittamamme organisaatiomuutos, jonka myötä Marine-liiketoiminta jaetaan 3 osaan. Muutoksen tavoitteena on nopeuttaa strategian toteutusta ja yksinkertaistaa liiketoimintarakennetta. Uudet liiketoiminnat Marine Power, Marine Systems ja Marine Voyage aloittavat toimintansa heinäkuun alussa. Tämän muutoksen myötä Wärtsilän johtokunnan kokoonpano kasvaa.
Marine Powerin johtajaksi on nimitetty nykyinen Marine-liiketoiminnan johtaja Roger Holm. Edelleen löytyy täältä edestä. Marine Systemsin liiketoimintaa johtaa Tamara de Gruyter, joka veti aiemmin Wärtsilän sisäisen muutosohjelman toteutusta. Marine Voyage-liiketoiminnan johtajana aloittaa toukokuussa Sean Fernback. Sean tulee Wärtsilään Navico-nimisestä yhtiöstä, jossa hän teknologiajohtajana vastasi yhtiön digitaalisen merenkulun agendasta. Toivotan uudet johtajat lämpimästi tervetulleeksi ja uskon, että meillä on etua liiketoimintanäkökulman vahvistumisesta johtokunnassa. Pidemmällä aikavälillä tarkasteltuna suuri tilauskantamme ja laajaan asennettuun laitekantaamme perustuva huoltopotentiaali luovat vankan pohjan tulevalle suorituskyvylle. Maailmassa liikennöi yli 50 000 alusta, joihin on asennettu vähintään yksi Wärtsilän tuote. Ja kuten tästä ruudulta näette, nämä pisteet, jotka liikkuvat tuolla merillä, maailman merillä seilaavista noin 75 000 laivasta jo yli 11 000 on Wärtsilän älykkäisiin ohjelmistoratkaisuihin perustuvaa teknologiaa. Energiatuotantoa puolestaan olemme toimittaneet viime vuosikymmenen aikana 72 gigawattia 180 maahan, eli valkoiset pisteet mantereilla. Ja nämä välähdykset, joita tulee, niin ne on meidän etävalvontakeskuksia, että vähän tarkennusta tähän kuvaan. Wärtsilän globaali jalanjälki molemmilla sektoreilla on vertaansa vailla, ja nyt ja vastaisuudessa. Lisäksi laajan joustavan teknologioiden tarjonnan ja vahvan sisäisen osaamisen ansiosta meillä on keinot ja ratkaisut edistää uusiutuvien energialähteiden käyttöönoton kasvua ja meriteollisuuden hiilineutraaliutta. Hyvät osakkeenomistajat, haluan tässä yhteydessä kiittää teitä luottamuksestanne ja uskostanne Wärtsilään ja tulevaan menestykseemme. Kiitos myös työntekijöillemme heidän omistautuneesta työstään, jonka ansiosta olemme vahvasti matkalla kohti yhteisten tavoitteidemme saavuttamista. Kiitos.